Hyvää iltapäivää vaan kaikille. Ohto tämä on ohi, mutta niin kuin Marika Kangasarama mua ohjeisti, että ennen kuin sanot mitään kiitoksia, niin pitää sanoa, että viestiseinällä, viestiseinä.fi/THL on sanapilvi, jonne voi netissä sitten laittaa semmoisen sanan tai asian, mikä jäi päällimmäisenä mieleen. Eli se sitten näkyy tuossa kohta. Mutta mä olen siis Minna-Liisa Luoma ja iäkkäät vammaiset toimintakykyyksikön päällikkö THL:stä. Ja mä oon ihan valtavan ylpeä ollut taas näinä kahtena päivänä täällä, mitä olen suurimman osan ajasta onneksi ehtinyt jakamaan tätä teidän ja meidän kaikkien kanssa näitä mahtavia päiviä. Ja haluan tietysti kiittää ennen kaikkea meidän vammaistiimiä plus muita THL-läisiä näistä kaikista järjestelyistä. Huikeat aplodit nyt Marikalle erityisesti. Ja kaikille muillekin, mutta ja sitten tietysti meidän ihanille puhujille. Nämä päivät ovat olleet taas huikeat sillä lailla, että meillä on ollut kyllä ihan laidasta laitaa valtiovallan, kuntien, vammaisten henkilöiden itsensä kokemuksia, on puhuttu lapsista, on puhuttu kaiken hyvin laajasti. Meillä varmaan kaikilla on semmoinen tunne tuolla päässä, että kun olisi ampiaispesä, että surisee niin paljon näiden päivien jälkeen, että jotain pitää päästää pois. Mutta myös haluan ennen kaikkea kiittää teitä kaikkia, koska niinhän se on, että vieraat tekevät juhlat ja yleisö tekee seminaarin. Eli kiitos paljon ja oikein hyvää kevättä.